No niin, morjesta vaan kaikille, se olisi te. Tepä täällä taas jälleen kerran uuden videon parissa. Ja tässä videossa avataan niin sanotusti muutama paketti. Tosiaan tämä on muutama pakettisarjan jakso. Ja muutama pakettisarjan jaksoissa avataan niin sanotusti muutama paketti. Joskus vähän enemmän, joskus vähän vähemmän. Ja tosiaan näistä paketeista, mitä mä oon avannut, pieni kooste tulee aina tähän videoon. Mutta tosiaan lähdetään katsomaan, minkälaisia paketteja me saatiin tällä kertaa. Pistäkää videolle tykkäys, jättäkää alas kommenttia, pistäkää kanavalla tilaukseen. Ja meikäläinen oli Tepa, ja se on ensi videon, heipä, hei!